Moro! Tästä lähtee käyntiin vuoden 2019 Apajilla-sarja. Ensimmäisessä jaksossa mennään lokakuiseen kauniin Nauvoon saaristomaisemaan, lähdetään muflonien perään sinne ja jokaisessa jaksossa tästä eteenpäin, jotka kuukausittain ilmestyy, niin tulee joko kalastusta tai metsästystä. Ennen kuin me mennään tähän ensimmäiseen jaksoon, niin käy kurkkaamassa meidän Facebook-sivu Apajilla, laita se seurantaan. Sinne tulee säännöllistä päivitystä kaikesta, mitä me puuhaillaan ja myöskin behind the scenes tavaraa. Eli kulissien takana, kuinka paljon me oikeasti härvätään. Ja hei, Instagramiin tulee myös säännöllistä päivitystä, joten mä laittaisin senkin seurantaan. Mut nyt mennään Nauvoon. I hear the moment and it's calling my name. Thunder cry from the top of a mountain high. There's nothing stopping me, I'm making my way. I'm gonna rise above, that's how I was made. Take me up to the top of a mountain high. I'm king of the mountain. Oh yeah. I'm king of the mountain. Pyörii. Sulla oli likainen ikkuna näkyy. Ai, älä tarkenna siitä. Me ollaan matkalla Paraisilta Nauvoon. Kohta mennään lossilla yli ja Anis tulee meidän perässä. Anis voitti puoli vuotta sitten arvonnassa jahtireissu meidän kanssa. Käytiin äsken Paraisilla kaupassa, ostettiin vähän eväitä ja naposteltavaa tähän reissulle. Ja me mennään kohta tutustumaan vähän majoituspaikkaa, katellaan maisemia. Toivon mukaan päästään illalla vähän kiikaroimaan, etsimään muflonilaumoja ja kuusipeuroja ja aivan uskomaton sää. Täällä on 15 astetta lämpimämpää kuin missä me oltiin 2 viikkoa sitten. Ja aikamoinen seikkailu. Saa nähdä minkälainen viikonloppu tulee. Meillä on kokemusta yhden reissun verran tosta saaresta ja mufloneista ja Sannalla ja Aniksella ei ole mitään kokemusta aiheesta. Tällä hetkellä henkilökohtaisesti en ole paras opas aiheeseen, mutta ainoa. Nätti seutu. Tosi nätti. Tää on siistiä, mitä mä tiedän. Toivottavasti me saadaan istua tässä ikuisesti. Toivottavasti ne lossien ei pääse sisälle ja me voidaan olla tässä pidempään. Vittu, kyllä sinne pääsee. Ikävää. Niin. Annistakin varmaan harmittaa. Musta tulee isona tommonen jätkä, joka näyttää, että ajaa lossissa. Hei! Mikä se tuo? Siinä on r***karin näköinen jätkä, siinä supartussa sinä et ollenkaan. Joku raja hei. Jossainlakin. Ei saatu kaistuvelossa. Me ollaan nyt lautalla. Haiseeko meri-ilma?
haisee mun kengäs. Ehkä me mennään ulos tästä, kun päästään liikkeelle. Kun me saatiin purettua kamat majoitukseen, niin me istuttiin isännän kanssa alas pöydän ääreen ja katsottiin tarkasti, että mitä kaikkea sieltä voidaan käytännössä metsästää. Tuommoinen pieni rajattu alue niin kuin saari, jossa riistapopulaatio toki on tiheä, mutta kuitenkin kooltaan suhteellisen pieni, niin siellä on aika iso merkitys sillä, että miten sitä metsästys tehdään. Ja siinä vaiheessa valikoivalla metsästyksellä on iso merkitys riistakannan puolesta. Tässä sä näet muuten semmoisen, ihan tuossa myöskin sarve, missä sä näet tulee tämmöinen crabshale, eli se on semmoinen ravonsaksan näköinen. Eli tää on nyt semmoinen sarvityyppi, mistä periaatteessa halutaan eroa. Yes. Mutta tää on taas semmoinen, mitä halutaan vaalia. Kyllä. Joo. Jos ei siinä osa näistä on sellaisia, että niillä on toinen lapa selvästi ohuompi kuin toinen, vaikka sillä on lapa, jos ei ole syvä, mutta se on kuitenkin, että toinen on ehkä näin leveä ja toinen on näin leveä. Niin sekin on jo virhe siinä, kun toinen lapa on selvästi huonompi kuin toinen. Se pitäisi olla symmetrinen. Mieluummin, niitä ei kylläkään rankasta samalla lailla kuin mitataan valkohäntäperhot, ei anneta miinusta, mutta joka tapauksessa sekin periytyy tämmöinen, että siinä on... Joo, kyllä. Minkä verran kuusipeuraa on nyt täällä? Suunnilleen. Jotenkin kymmeniä. Herraklubissa on, kun se on 10-12, niitä on pari täällä ja sitten se oli 8 kesällä, ne oli yleensä tällä alueella liikkui se sitten siellä. Voi mukloni parat, ne ei tiedä, että mitä tapahtuu. Anisella ajaa kohta yksi auto, joka on tulvillaan ihmisiä. Korkki joka suuntaan. No kun me metsästetään hyvin monipuolisesti, niin tällä on ammuttu majavia, kaurita, peuroja, eikä oikeastaan sitten muuta. Hirviä on ammuttu vanhemmalla pyssyllä. Niin. Kyllä. Joo. Aika muista. Mutta enemmän meillä on se metsästys, on sitä haulikkometsästystä loppujen lopuksi, kun se on sitä pienriistaa. Niin justiin. Joo, mä ostin ensimmäisen oman kiväärin tässä niin kuin kesällä. Joo, niin just. Mä oon Jousella tähän asti niin metsästänyt pääasiassa. Haulikko on vielä hankkimatta. Joo. Luvat on kyllä kaikki hankittu, mutta mä en ole vielä päässyt vähän hipelöimään niitä Joo, no niin, siitä se lähtee. Joo, kyllä. No mä oon tämmönen varhaissynnynnäinen tässä metsästyksessä, että kun tapasin nykyisen mieheni 2001, niin hän harrasti jo metsästystä. Alkuun sitten, kun mulla on tämmöinen palvelukoira tausta, niin mä olin koirankuljettajana ajokoiran kanssa. Yhdessä opeteltiin jälkiä ja useamman vuoden kuljin sille vaan niin kuin koiramiehenä. Mutta sitten mä näin niitä eläimiä niin paljon, kun mä vaan jäin istumaan ja seisomaan ja kuuntelemaan, niin sitten miehet sanoivat, että saisit kyllä niin kuin tulla tähän passiin ihan muutenkin, että harmittaa kuunnella, että mitä kaikkea sillä on mennyt, mikä ei sitten passiin tule. Niinpä, aivan. Niin sitten oli semmoinen kesäloma-aika, että meillä oli siellä meidän seudulla oli metsästäjätutkinto mahdollisuus, niin kävin sitten suorittamassa. Ja sitten se repesi tietysti ihan käsiin, koska isännällä oli jo aseita, niin sitten mä heti hain rinnakkaisluvat haulikolle ja piekkarille ja pistoolille ja kiväärille ja sitten se sitten lähti. Ja pikkuhiljaa on sitten hankkinut itse, että nyt mulla on haulikko, kivääri ja pistooli itselläni. No niin voi lähteä yhdessä sitten. Joo, kyllä. Ja se kuvaa myös sitä, että ne meidän lempiharrastukset on niinku niillä hoidettavissa. Niin, joo. Se on tosi kiva. Kyllä se on meidän
yhteinen harrastus, varsinkin nyt kun lapset on lähtenyt kotoa, niin siihen on aikaa panostaa. No niinpä, joo, se on kyllä yleensä työ haittaa harrastuksia. Kyllä, joo, kyllä. Muuten se on hyvä. Kyllä. Ja meillä on 2 ajokoiraa ja 2 mäyräkoiraa, niin niitä liikuttaessa kyllä menee aikaa. No varmasti joo. Tarvii vähän enemmän sitä liikuntaa. Kyllä. Jahan se miehetkin meikkasi. Katsoi asiakseen saapua tämä. Joo. Kuitenkaan laita. Mä ajattelin, että lähdetään tuonne krääset silleen, että tilillä. Noi saa olla. Joku ihan se. Joo. Et vois mennä ollaan yhdessä. Puoli. Joo, kyllä. Mä ammuin viimeksi semmosen, jonka sarvet oli niinku tän pituiset. Niin, se oli se banaani. Joo, ja se oli vielä niinku pieni banaanipää. Joo. Ventikin oli vähän silleen, että no on sillä periaatteessa sarvet. Kotona lapset sanoi, että iskä ensi kerralla sun pitää ampua semmonen isommat sarvet. Niin justiin. Mutta minä yritin parhaan. Ensimmäinen ilta ja me ollaan nähty jo hirveet läjät eläimiä. Täältä se käy. Täällä on kohta peijaiset. Eka ilta saarella oli itse asiassa tosi hieno sekä sään että riistahavaintojen puolesta. Me nähtiin paljon eläimiä pelloilla. Jostain syystä me oli aika paljon liikkeellä. Meillä oli monta hienoa havaintoa, mutta oikeastaan semmoista hyvää hollia ei tullut kertaakaan, koska muflonikin tykkää välillä olla pelloilla aika tiukas kasassa. Ja siinä vaiheessa meillä ei ollut semmoista selkeää väylää, että me oltaisiin voitu, tai Anis olisi voinut ampua niin, että ei olisi osunut mihinkään muuhun tai olisi ollut riskiä siitä, joten se meni ihan tämmöisenä niin kuin tarkkailureissuna. Ja ennen kuin sukelletaan eteenpäin, niin käydään katsomassa, että mitä viime kerran reissulla tapahtui, kun me oltiin Teron kanssa hiipimässä Jousen kanssa pitkin sen saaren metsiä. Me ollaan menossa muflonipassiin. Ihan pimeällä. Täällä on pari laumaa. Me mennään niiden väliin. Eka päivä. Me ei tiedetä yhtään, mitä odottaa. Ei voi muuta kuin mennä. Yrittää. Tää on ollut pikkasen pakkastyöllä
tosi vaikea ihmiä. Rapisee kaikki. Toivotaan, että vähän lämpötila tästä nousee. Sulla on tää kuumetta.
Jannen kanssa toisella puolella saarta pohjoisessa. Siellä on nuoria kuusipeurauroksia näkynyt ja kaikenlaista. Täällä on hirveästi jälkeä. Täällä on paljon jätöksiä. Me ollaan nähty vasta yksi iso muflonipässi tässä metsäsaarekkeella. Me lähdetään viettää vielä toiselta puolelta sitä vastatuuleen etenemään ja toivotaan, että me löydettäisiin se itse tavallaan pääporukka. Yleensä ne kulkee porukoissa. Jälkeen mukaan on täällä jossain. Ei voi muuta kuin kammata tätä metsää. Pidon hienot maisemat.
Mut hei, mennään katsomaan vielä, että miten Sannalla ja Anniksella sit seuraavana aamuna jatkuu tällä meidän reissulla. Ei tullut muflonei. Nälkä tuli. Joo, kahvimaistus. Ei tullut kyllä, ei tullut vilu eikä nälkä. Että ihana aamu. Joo. Linnut laulee, aurinko paistaa. Mikäs tässä on ollessa? Tosi nätti sää. Mä luulen, kyllä, että onkohan silleen, tuolla ei ainakaan, tuolla pilvipeitä rakoin näytöllä jostakin. Joo. Siellä ei ollenkaan. Joo. Aamulla ei tullut mitään isompaa laumaa niitylle. Nyt strategiapalaveria illalla uusiksi. Kyllä. Kaikki eläimet jossain. Yksi tuli peltoon käymään, mutta se taisi haistaa meidät, kun me tuuli oli vähän huono siinä kohtaa. Nyt se oli kuusipeura, mikä olisi ollut ihan mielenkiintoinen saada vähän lähemmäksi. Joo. Olisi kyllä hieno nähdä semmoinen 20 metristä vaikka. Niin, kyllä. Tai sitten lähempää, jos viipasen sormen herkkä. Niin, kyllä, kyllä. Mutta se oli yli 200 metriä se matka. Joo. Mutta kiikarilla nähtiin. Niin. Ja hyvät lavat oli tulossa sille. Joo, väri olisi kyllä ollut meille ihan oikein. Niin. Musta. Käydään heittää lenkki nyt ja katsotaan, jos nähdään jotain. Joo, aamukävely. Kyyti saapuu. Niin.
tehdään silleen, että mä menen tonne päähän ja mä menen sinne istumaan. Siellä on lyhyemmät etäisyydet joka paikkaan. Mä oon siellä Jousen kanssa ja te otatte ton tornin ja teillä on hyvä näkyvyys. Hyvä näkyvyys ja tuuli on hyvästä suunnasta. Niinpä. Ja istutaan muutama tunti ja sitten ollaan valmiita liikahtaa 4-5 aikaa viimeistä iltapassia. Kyllä, hyvä suunnitelma. Jaetaan eväät tässä oikeisiin reppuun. Niin, olis näitä kolme? Anniksen kanssa passipaikkaa illaksi. Mitä? Puhun kameraan. Vaihdettiin Anniksen kanssa passipaikkaan illaksi. Me oltiin tuossa päivällä muutama tunti yössä paikkaan, mikä näytti hyvältä. Siellä oli paljon jälkiä, mutta siellä ei liikkunut eläimet nyt sit pellolla päiväsaikaan. Niin me päätettiin tulla nyt sitten illaksi istumaan semmoisen pellon viereen, missä me eilen nähtiin tosi paljon mufloneita. Meillä on vielä tässä pari tuntia aikaa ennen kuin tulee pimeätä, niin vielä on odotukset korkealla. Tässä oli tosi iso lauma eilen illalla ja tuossa viereisellä pellolla oli toinen, melkein samankokoinen. Niin toivottavasti niillä on joku kaava, että ne tulee tänne iltaisin, niin mahdollisesti saatais muflon eräksi tänään Annikselle.
Pulssi 180. Yes. Jamma, ihan sairaan hieno. Oh. Niin kuin elokka. Kiestas. No niin. Mä odotin niin niitä kuusipeuroja vielä uudestaan. Sitten että mikä musta tuolta tulee. Joo, en mä edes huomannut, että tonne puolelle oli tullut mitään. En tiedä mistään ne tuliko ne tuolta tien toiselta puolelta. Ne tuli tosta ton tornin luota. Joo. Yes. Täytyy vielä asettaa mukaan joku pää. Mä luulen, että se jäi. Joo, kyllä ihan varmasti. Joo. Tutut oli niin huonoa ampuma-asento, että piti miettiä ja odottaa, että se tulee. Ja se liikkuu aika paljon tossa. Joo. Edestakaisin. Sieltä tuli. Siellä. Tulee lauma. Pusikon puolelta. Näin. Me mietittiinkin jo, että tapahtuuko se tänään. Joo, näin me sovittiin. Niin, kyllä. Me toivottiin. Mutta ekstra jännitys, kun on tää kansainvälinen mokailupäivä. Nimenomaan. Miten tässä käy? Niin. Jätetään mokailut muille tänään. Joo, kyllä. Tää ei kyllä ollut moka. Semmonen myrkky kaatu. No niin justi. Tää on kyllä niinku... Tää on niin lifea kuin voi olla. Niin. Tää on just sitä. Aivan ihana. Meillä jo eilen illalla oli ihana, kun nähtiin paljon elukoita. Että niinku toivetta oli, tai periaatteessa oli vähän niinku jo se tavoite täytetty, että mä olin nähnyt livenä muffalon. Ja nyt se on tässä taas kuolleena. Mut nyt se on niinku käsin kosketeltavissa. On kyllä. On niin nätti eläin kyllä. Oi vitsi. Joo, me tosiaan eilen oli tosi paljon eläimiä liikkeellä illalla ja sitten me oltiin tosi toiveikkaina tänään aamulla liikenteessä aikaisin ja ei nähty oikeastaan yksi kuusipeura. Joo, kyllä. Nähtiin ja pukki, mutta se oli tosi nopea. Niin oli ja se oli niin kaukana, että en olisi ruvennut ampumaan. Kyllä, joo. Ja sitten päivälläkin oltiin passissa ja silloin ei nähty mitään oikeastaan siellä passissa. Ja sitten luotettiin siihen, että illalla se tapahtuu. Niin. Eilenkin illalla kaikki elokat liikkui, niin tänäänkin. Ja kyllä. Joo. Näin kävi. Vähän rupesi jo takapuoli puutumaan, että mitenhän tässä käy. Nimenomaan. Milloin? Mutta ei mitään. Tää on kyllä elämäni arpajaiset on ollut kyllä. Mä voi hyvänä näin. Joo. Niin kyllä mahtavaa, että sä oot päässyt tänne. Joo. Tää oli kyllä meidän kanssa. Tosi hieno juttu. Joo. Mutta ei tähän lopu. Ei. Vielä on huominen päivä, hei. Ei, huominen päivä kokonaan. Katsotaan, mitä silloin tapahtuu. Paineet on purettu, ne on hätää, niin nythän meillä huomenna varmaan riista juoksee käsiin. No nimenomaan. Nyt voi nauttia sitä viikonlopusta. Kyllä. Ai että. Me mennään tästä seuraavaksi sitten hoitamaan nylkemiset ja kuulemaan perinne, että illalla sitten varmaan on kiveksen syöntipeiäiset. Oh no. Kuulemma se on hyvää, mutta se idea on kuulemma semmoinen, että niinku, tai ajatus siitä, että mitä se on, pilaa sen maun, mutta en tiedä, että oli miehen suusta kuultu juttu, että voi olla. Siinä oli joku juttu. No niin, no sinänsä mielenkiintoista. Niin. Kaikkea voi kokeilla. Totta kai, joo, pitää kokeilla. Joo, kyllä. On kyllä mahtavaa. Yes. Kyllä. Tästä jatketaan. Katsotaan mitä Antti saa vielä. Se on vielä kytiksellä. Se tästä vielä puuttuisikin, että on 2 mufloa, niin kyllä. kaadettu saman illan aikana. Aivan. Kun on pallipaistit. Nimenomaan. Kyllä. Jatketaan. Näin tehdään. Tästä huomaa muuten siitä. No, joo. Me ollaan täällä odotettu mielenkiinnolla. Niin. Mitä tulema pitää.
Kohta päästään. Sulla on kokemusta, niin sä tiedät. Kyllä. Sen takia se on tärkeämpää, että päästään. Raivoilla, että se olisi tippunut sijoille. Niin, se valkoiset. Pari semmoista puolikuun päässä. Joo, mä kuulin. Joo, kiitos kertaa. Joo. Mahtaisi varmaan sullekin. Hei, viikonlopun jahtireissu mufloneiden perässä on niinku päättymäisellä. Mikä fiilis? No äärimmäisen onnellinen olo kyllä. Joo. Että ihan tippa tulee silmään, että on ollut niin kyllä niin hieno viikonloppu, että Joo. menee monta päivää tässä Kyllä. mieleskelissä. Tosi makea juttu. Loistavaa. Eilinen oli oikein action-päivä. Tänään me ollaan sitten lähinnä levätty, koska toki piti käsitellä sitä riistatilannetta monta kertaa läpi ja katsoa videoltakin. Niin, ja meni vähän myöhään. muutenkin, kyllä. Mut upeita säitä ollut ja tää on tosi upea ympäristö. Hei, Anis 6 kuukautta sitten voitti arvonnan. Kiitos Uittokalustolle arvonnan mahdollistamisesta. Kiitos. Ja näin se kävi. Nyt oltiin täällä. Joo. Me nähtiin paljon eläimiä. Ja ensimmäisenä iltana heti oli jo melkein runsauden pulaa. Haluatko vielä kertoa fiiliksiä siitä, kun sä pääsit ampumaan laukauksen? Jännittikö? Jännitti tosi paljon ja siinä vaiheessa, kun tajusin, että tulee tämmönen niin sanotusti helposti ammuttava, että 2 eläintä sieltä vaan, että pystyy seuraamaan, niin varmaan oli pussi 250 siinä vaiheessa. Että sit vaan niinku miettii, että miten saa sen semmoisen hyvän riistalaukauksen. Joo. Ja onneksi maltti oli valttia, että päästettiin lähelle. Ja Kyllä. Se oli tosi hyvin hoidettu tilanne kaikin puolin. Joo. Hei, aikaisempina iltoinahan mehän nähtiin lauma, jossa oli ihan niinku ammuttavia yksilöitä, mutta ne oli niin tiivissä kasassa, että siellä olisi ollut vaikea lähteä ampumaan. Kyllä. Näin. Kyllä. Oikein unelmaviikonloppu, että jo se, että näin paljon minulle ennennäkemättömiä eläimiä liveenä luonnollisessa tilassa, niin se oli niin kuin mulle jo täyttymys. Ja sitten toki niin en mä yhtään pahakseni pahaa tätä huipennusta, että minkä muistan varmasti kyllä vuosia. Että te olette kans huikea porukka, että on tosi kiva tutustua teihin. Hyvä kuulla. Hyvä kuulla. Ei muuta kuin... Olisiko näin ollut siinä? I'm king of the mountain.